No niin, tervehdys teille taas. Meillä olisi kaatu ulkonen tuossa potkasin nyt vahingossa. Niin, tuli hieman pidempi tauko ihan sen takia, koska minä innostuin jostain syystä tekemään God 4 kommentaria. Uppasin. Tää on nyt uppaamassa, kuinka kauan tässä menee. 27 minuuttia, niin se on upattuna tuonne pelaajamediaan. Mutta kuitenkin. Tässä episodissa mun piti lähteä matkaamaan ympäri maailmaa. Mä otan mukaan nämä tärkeimmät, eli workbench tietysti. Sitten mä otan tän mukaan. Millähän tää pitää rikkoa, että se olisi nopeinta. Nyt käytän pikaksia kuitenkin. Puuta mulla on ihan järjettömästi, että sitä mä en tarvii. Taas noi tonne ja sit järjestellään uudelleen. Näin. Lasi mulla on 64, sitä mä tein. Sitten viime episodissa mä kuolin kerran tähän just mun... johonkin tähän kohtaan suurin piirtein, kun se skeletoni ampui arvo ihan... niin ja tyylinen tai jos mitä. Täältä noin vielä mukaan. Noin. Järjestellään uudelleen. Otetaan nyt tääkin vielä. Noin, nyt mulla on täys inventori. Elikkä nyt pitäisi matkata... Rapport check tonne. Matkata... sinne koloon. Minkä mä näytin siellä viime episodissa taisi olla, että... pieni kolo maailmassa tuolla jossain seinässä oli. Se näytti tosi mahtavalta, mä sinne haluan. Mulla ei ole kyllä vaan hajukaan, missä se oli. Jos mä nyt matkalla sinne päin, tai matkaisin jonnekin päin, niin löytäisin sinne. Mulla olisi tuolla chestissä, kun mä nyt pidin taukoa tässä, että mä en rekordannut, kun noi ironit tuli sen muuten, mä menin vähän seikkailemaan ja löysin 40 ironia ihan järjettömän tuurikasta kylläkin. 40 kappaletta niitä löysin, noin kaikki isossa kasassa suurin piirtein, mä vaan onnessa. No, niin hyvää ironia, mainailin sitä. Mitä nää possut antaa näitä inventoreja? Tai siis siihen lihaansa, kun normaalisti ne ei ole ollenkaan mulle. Hirveän pihejä, ja nyt kun mulla on inventori täys, niin kyllähän sieltä tulee jokaiselta possulta melkein 2 kappaletta. Eikä sinne mitään väärää on, mutta siis... joku Murphylla. Joo, tossa oli toi örinä kohta. Se on jossain täällä varmaan. Sitten tosiaankin siellä ihan tuolla päin mun piti jossain vaiheessa käydä. Siellä olisi kanssa hieno kuoppa. Jos mä kiipesin tänne. Oliko se tuolla? Toi nimittäin näyttää aika tutulta. Toivottavasti mä en eksy, kun viime menin off-trackille, niin mä eksyn aika pahasti. Ei se tää voinut olla. Olisiko se täällä päällä? Kun nyt en ottanut koordinaatteja ylös siitä. Onneksi olen nimi. Mene sen pois siitä. Hop, hop. Täältä korkealta pitäisi ainakin nähdä pilvien korkuudesta, että missä päin maailmaa mä oon edes. Ei se toikaa voinut olla. Pieni dilemma. Olisiko se tuolla päin? Sen mä muistan, että se oli kalliossa, oli reikä. Se oli just sopivasti silleen, että siihen saa... kunnon viewin, että näkee hienosti. No. Jos sankroitais alaspäin. No onneks mulla on porkchoppi. Noin. Nyt on tilaakin. Ois pitänyt ottaa selville ennen episodia, että missä päin maailmaa se oli, mutta... enpäs tietysti käyttänyt. Nyt loikitaan. Ylös mäkeä! Hyvä kunto kyllä kaverilla, kun jaksaa vaikka mitä kantaa ja silti pystyy hyppiä ihan normaalisti. Okei, jos mä menisin sinne, missä mä olin siinä yhdessä episodissa, jos se vaikka auttaisi. Koska mulla oli koordinaatit, missä mun koti oli. 115. Tässä päin on 115. Ihan toisessa suuntaan.
samalla kattelin sitä ylöspäin. Voi huuh, tätä mun eksymistä. Mun piti tänne päin lähteä. Missä mahtaa olla? Tossa! Mä löysin sut, herra Kolo. Pian me näemme. Lehmä, älä tee sitä, älä hyppää alas. Sulla on niin paljon elämää edessä. Älä tee, käänny pois. Hyvä lehmä, elämä voitti. Mä oon hyvä, niinku, kuka ei tee itsemurhaa, kun mä juttelen niillä. Mä heti rauhoitan ne, ja sit ne on silleen, ooo, mulla onkin paljon elättävää, ja boom. Ei mitään. Pelastin taas yhden lehmän hengen, joka oli... Sä ajattelet, että elämä ei ole yhtään mukavaa, kun pitää vaan märehtiä ja syödä ruohaa ja hyppiä täällä ja ihmiset silti hakkaa sua, mutta sit mä sanoin silleen, että boom, mä en enää lyö sua, koska sä ajattelet, että noin itse tuhoisesti. Sit se on silleen, jee, nyt ollaan kavereita, mä sanoin, ei, ja sit se silti kuitenkin ei hypännyt. Se oli hyvä, koska mä en halua olla lehmien kaveri, koska ne on ihan lehmiä. Tosta noin. Tänne päin ja... Hei Kolo! Sä ootkin tällanen Kolo. Mä teen niin kun... Jos mä nyt menisin tuon toiselle puolelle, mä en halua pilata tätä näkymää tässä. Noin. Sitten mä lähden täältä flänkkään ton Kolon. Oliko se tästä ylös? Joo. Voisi alkaa vähän laajentaa tätä. No en selvästikään tonne suuntaan. Tästä kuinka pitkällä mä pääsen? Tässä olisi ihan hyvä. Tähän asti tulisi niinku ikkuna. Joo. Oho, väärä työkalu. Joo, tästä vähän. Johan tuli eeppinen musiikki. Yökin alkaa pikkuhiljaa tulla. No. Jos mä tän vielä suoristaisin tosta. Tän vielä tulee yö. Mulla on töitä tekemättä. Aha! Lapioin sinut alas. Senkin ilkeä seinämä. Joo, jos mä nyt tekisin näin, tohon tortsi ja tohon tortsi. Nyt äkkiä tällä nopea talo. Mä nyt taloksi, et vois sanoa vaan suojarakennelma. No, nyt tänne ei pääse örlimylliäiset. Eli jumpit toiselta nimeltään. Noin, zi. Ei kai tullutko tää? Ei. Kuten sanoin, ei pääse ylimyliä tänne. Noin. Jos tää vois olla niinku episodin ideana, että mä matkaan tänne ja sit mä löydän tän paikan ja sen jälkeen mä vähän raivaan tätä ja sitten seuraavassa episodissa niinku rakennan tän paikan ja sitten jotain muuta vielä. Mä hiukan aikaa vielä raivaisin tätä paikkaa. Aaaa, kuolkaa!
nyt on raivottu paikkaa hiukan. Ja sitten mä vielä tyhjennän tosta noin ja... Pitääks mun sutki kokona? Mä tekisin silleen ovelasti, että... Mä lopettaisin episodin aika lailla tähän. Sitten mä raivaisin tän loput. Ja nyt tässä episodin downtimein aikana, eli siinä aikana kun mä pistän episodin pois ja alan seuraavaan rekordaan, niin sillä välillä mä itse tyhjintäisin tätä luolaa tälleen hienosti. Ja sitten kun mulla on täydelliset muodot tässä, niin mä alkaisin rakentamaan sitä. Mä teen suurin piirtein minkä kokoinen, että se on varmaan hei teille ja näemme ensi episodissa. Hei hei, kiitos.